Kempowerin osake on laskenut huipuistaan jo melkein 70 prosenttia, ja sen julkaisema ykköskvartaalin tulos ei todellakaan auttanut osaketta lähtemään nousuun, vaan osake on tänään 7 prosentin laskussa. Osakkeen liikkeestä voidaan siis todeta, että ykköskvartaali ei ollut kovin hyvä. Tervetuloa uuden videon pariin. Mun nimi on Lari Hennonen ja kannattaa seuraat on, mihin sitä säästäis. Muutama vuotta sitten Helsingissä listautunut Kempower tekee tosiaan sähköautojen pikalatausjärjestelmiä ja ei pelkästään henkilöautoihin, vaan myös rekoille ja muutenkin niin laajemmassa mittakaavassa. Ja pitkään Kempower oli yksi Helsingin pörssin kurssiraketeista, joka tuntui vaan nousevan ja nousevan ja nousevan ja nousevan, mutta tähän kasvutarinaan tuli lommo viime vuonna, kun tilauskertymä ei jatkanutkaan enää kasvuaan ja alkoikin näkyy vähän semmoista, että okei, täällä ei olekaan loputonta kasvupotentiaalia, ja siitä hetkestä tosiaan osake on sitten jatkanut vaan laskua ja laskuja ja laskua, ja on nyt noin 70 prosenttia alempana kuin sen aiemmat huiput. Ja niin kuin me nähdään tässä slaidissa, niin liikevaihto pieneni ekalkuvartaalilla 24 prosenttia viime vuodesta, kun sitten taas vuotta aiemmin kasvu oli ollut peräti 385 prosenttia, eli siis aikamoinen käännös, ollaan on saatu tässä viimeisen vuoden aikana tälle yhtiölle. Mutta ehkä tämmöisissä kasvuyhtiöissä niin kuin tärkein Pointtia, jos pointti ei ole se, mitä tapahtuu tällä hetkellä, vaan tärkein on se, että mitä sieltä tulevaisuudelta odotetaan. Ja tässä tulevaisuudesta kertoo hyvin tilauskanta ja tilauskertymä. Ja muun muassa tilauskertymä oli nyt ekalkuvartaalilla vain noin 45 miljoonaa, kun vuotta aiemmin se oli 61,4 miljoonaa. Ja yhtiöltä, jonka osake on laskenut tuohon sisään paljon kasvua, niin odotetaan tietenkin, että tuo tilauskertymä kasvaisi vuosi vuodelta, eikä laskisi, niin kuin tällä kertaa ollaan nähty. Samalla nähdään myös ikävä muutos siinä, että Liiketulos tippui miinuksen puolelle. Ekalkvartaalille tehtiin melkein 11 miljoonaa tappiota, kun vuotta aiemmin tehtiin 6,8 miljoonaa voittoa. Ja toki tästä nähdään myös se, että Kempaur on tänä vuonna tehnyt paljon enemmän investointeja kuin viime vuonna, kun investoinnit oli nyt ekalkvartaalilla 4,6 miljoonaa ja vuotta aiemmin 1,6 miljoonaa. Ja samaan aikaan myös henkilöstö on kasvanut reippaasti, kun kauden päätteeksi henkilöstön määrä oli 834, kun vuotta aiemmin se oli 465. Ja niin kuin täältä voidaan kurkata, niin toimitusjohtajan kommentit tähän huonoon kvartaaliin on seuraavat. Alkuvuodesta markkina on kehittynyt hitaasti, sillä useilla asiakkailla on edelleen korkeat varastotasot ja viivästynyt päätöksenteko hidastaa markkinoiden kasvua. Odotamme tilanteen paranevan loppuvuoden aikana. Ja jos on sijoittanut tämmöiseen yritykseen, mikä on vahvasti kiinni sähköautomarkkinan kasvussa, niin olettaisin, että sä oot seurannut, että mitä siellä sähköautomarkkinoilla tapahtuu. Mä just julkistin tänne kanavalle video, missä mä keskustelin Teslan ykköskvartaalin tuloksista ja siitä tulee esiin muun muassa se, että esimerkiksi Teslan myynti alkuvuonna oli viime vuoden ekaa kvartaalia pienempi, ja samanlaista ollaan nähty monilla muillakin yrityksillä, muun muassa BYD, joka on suurin Teslan kilpailija Kiinasta, niin sen sähköautopuolen myynti oikein romahti tyyliin yli 40 prosenttia viimeisimmästä kvartaalista, ja myös esimerkiksi Fordin sähköautomyynti oli rajusti pienempi kuin vuotta aiemmin, ja tämmöinen samanlainen tarina on lähes kaikilla sähköautoja tuottavilla yhtiöillä tällä hetkellä. Eli siis sähköautojen kysy on nyt ekalkvartalilla ollut paljon pienempää ja noin perinteisemmät autonvalmistajat on kääntänyt fokustaan enemmän hybridiautoihin, mikä myös meinaa sitä, että esimerkiksi satsauksia näihin sähköautojen latausjärjestelmiin ei varmasti ole nyt alkuvuonna ollut yhtä paljon kuin ehkä viime vuoden alkuvuonna oli, koska viime vuoden alkupuolella oli vielä paljon isommat odotukset siitä, että miten sähköautomarkkina kehittyy ja nyt kun siellä taloudessa meneekin huonommin, niin ei ollakaan valmiita tekemään niitä satsauksia muun muassa tuohon infrastruktuuriin. Tähän väliin viestikanavan yhteistyökumppani Ilta, eli Bitcoin-keskukselta. Bitcoin-keskus on Suomen paras tietolähde kryptovaluuttoihin liittyen. Niiden nettisivuilta löytyy yli 500 erilaista artikkelia. Siellä käsitellään kryptoprojekteja, siellä käydään lävitse kryptopalveluja sekä säännöllisesti julkaistaan uutisia ja markkinakatsausta, missä keskustellaan kryptomarkkinan tämän hetken tilanteesta. Nettisivun lisäksi Bitcoin-keskus on tietty aktiivinen myös täällä julven puolella, missä näkee nykyään paljon mua. Ja sitten jos sä käytät laajemmin sosiaalista mediaa, niin kannattaa Bitcoin-keskus ottaa seurantaa myös X, -sä. Instagramissa sekä TikTokissa. Ja jos sä haluaisit mieluummin saada päivityksiä kryptomarkkinan tilanteesta suoraan sun sähköpostiin, niin Bitcoin-keskuksella on myös erittäin hyvä uutiskirja. Mutta jos kryptovaluutat kiinnostaa, niin kannattaa ehdottomasti ottaa Bitcoin-keskus seurantaan. Mä linkkaan sen tonne descriptioniin. Kiitokset Bitcoin-keskukselle tämän osuuden sponsoroimisesta ja nyt jatketaan itse aiheesta. Ja vaikka tämmöisillä alkuvaiheen kasvuyrityksellä ei ole mitenkään epänormaalia, että tehdään tappiota, niin eihän tämä nyt kauhean hyvältä näytä, että tosi nopeasti on käynyt nyt toi laskuun. Ja vaikka Kempaurin tuote onkin hyvä, niin olisi tosi tärkeää saada sitä markkinaa vallattua nyt nopeasti, ennen kuin esimerkiksi Kiinasta tai jostain muualta maailmasta tulee kilpailija, joka pistää markkinoille ihan yhtä hyvän tuotteen hieman halvemmalla ja sitten nappaa itselleen sitä markkinatilaa. Ja siitä huolimatta, että Kempaurin ykköskvartaali oli huono, niin yhtiö kuitenkin pitää kiinni ohjeistuksestaan, jonka mukaan liikevaihto kasvaisi tänä vuonna 360-410 miljoonaan euroon ja liike tulosmarginaali olisi 5-10 prosenttia. Ja tämä on aika kunnianhimoinen tavoite tänne ekan kvartaalin jälkeen, kun muun muassa tosiaan tehtiin tappiota nyt ekalla kvartaalilla. Ja ennen tätä ykköskvartaalin tuloksen julkistusta, niin yhtiöltä saatiin tulosvaroitus, missä tuotiin esiin, että ykköskvartaali todennäköisesti tulee jäämään aiemmin ohjeistetusta. Ja ei lainkaan yllättäisi, jos tämmöisiä tulosvaroituksia tulisi tänä vuonna vielä lisää, koska tosiaan se tavoite on tosi korkealla. Ja pitäisi saada siis lisää myyntiä oikeasti nyt äkkiä tässä kakkoskvartaalilla jo, jotta voitaisiin päästä niihin tavoitteisiin. Ja tämän markkinan kehittymistä on todella vaikea arvioida lyhyemmällä aikavälillä. Vaikka me nähdäänkin jatkuvaa sähköistystä siellä liikenteessä, niin niin kuin sanottu, niin ekalkvartaalilla sähköautojen myynti oli selkeästi pienempää kuin mitä se oli vaikka vuoden viime vuoden vikalkvartaalilla, ja voi hyvin olla, että nyt alkuvuosi mennään tosi paljon hitaammalla kuin mitä mentiin viime vuoden loppupuolella, ja tämä markkina tulee varmasti jossain kohtaa piristymään, mutta on tosi vaikea sanoa, että missä kohtaa me se muutos tullaan näkemään. Ja Kempaurin näkökulmasta mä haluttaisiin tosiaan, että se muutos tulisi mahdollisimman nopeasti, jotta tämmöisiä tappiollisia kvartaaleja ei tulisi liikaa peräkkäin, kun samaan aikaa Kempauri kuitenkin satsaa kasvuun ja tuotannon kasvattamiseen muun muassa Yhdysvalloissa, missä yhtiö yrittää saada itselleen jalkaa oven väliin. Ja tämän osakkeen liike on ollut hirveän tuttua niille, jotka on seurannut useampia vuosia, että mitä Helsingin pörssissä tapahtuu, muun mm. muassa QT Groupin tai vaikka Harvian osalta, niin mehän nähtiin todella suuria nousuja ylöspäin, kun ihmiset lähtee ostamaan niitä osakkeita sieltä pörssistä, mitkä nyt tällä hetkellä vaikuttaa hyviltä sen osakkeen liikkeen kannalta ja mitkä lupailee suuria tulevaisuudelta. Ja sitten kun niitä tulevaisuuden tavoitteita ei ollakaan ihan saavutettu, niin sitten osake on lähtenyt rajun laskuun, koska siinä on ollut niin paljon laskettu sisään sitä tulevaisuuden kasvua. Ja tämä ei meinaa että Kenpower voisi pitkässä juoksussa olla tosi hyvä yhtiö, mutta siihen on selkeästi nyt suomalaiset sijoittajat lähtenyt etukäteen sijoittamaan hirveitä summia, jotta se osake on lähtenyt hirveäseen juoksuun, ja sitten ollaan lähdetty sijoittamaan lisää, koska se osake on noussut, ja nyt kun sitten nähdään vähän mörnimistä tuossa tuloksessa itsessään, niin sitten osake on lähtenyt hirveäseen laskuun. Jossain kohtaa voisi kyllä kiinnostaa itseäkin lähteä tätä mun salkkuun ostamaan, mutta toisaalta, koska mulla on niin iso positio Teslassa tällä hetkellä, niin mä en halua liikaa kuitenkaan tuonne sähköautomarkkina pistää mun salkusta, eli ainakaan tällä hetkellä se ei ole kuitenkaan niin kuin omassa horisontissa ostojen kanssa. Mutta kiinnostuksella kuitenkin seuraan, että miten Kenpowerin toinen kvartaali menee, koska yhtiö tosiaan itse odottaa, että liikevaihto kasvaisi reippaasti viime vuodesta, ja tehtäisiin hyvä plussamerkki tuottoa tänä vuonna, ja mä todellakin toivon, että yhtiö näissä tavoitteissaan onnistuu. Mutta tällä hetkellä, jos on Kenpowerin osakkeenomistaja, niin ei ole varmasti ollut kauhean mukavaa olla sen osakkeen kyydissä. En voi sanoa, että olisi myöskään Teslan osakkeenomistajana ollut tänä vuonna kauhean mukavaa, vaikka siellä nähtiinkin ekan kvartaalin tuloksen julkistamisen jälkeen aikamoinen pomppu, mutta sellainen lyhyt katsaus vaan tähän Kempaurin ykköskvartaaliin. Liian hyvältä tämä ei tosiaan näyttänyt, mutta on se osakekin kokenut tässä kohtaa jo aika paljon, että ehkä pahin on sen kanssa jo takana. Toivotaan ainakin, että Kempaurin maailmanvalloitus lähtee tästä vaan vauhdikkaammin eteenpäin. Mutta semmoinen video tällä kertaa, me nähdään ensi videossa tyypit.